Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Me ollaan nyt täällä Vihdin kirkon kirkkourkojen sisällä, eli meitä ympäröi noin 1500 pilliä. Uruthan toimii nykyään sähköllä niin, että kun koskettimia painetaan, sähköinen koneisto puhaltaa ilmaa haluttuihin pilleihin. Lyhimmistä pilleistä lähtee korkeampi ääni ja pidemmistä matalampi. Sitten käydään katsomassa vähän, että miten tätä oikein soitetaan. Täällä meillä on soittopöytä, jossa on kahdet koskettimet, eli soittaja voi halutessaan vaihdella helposti kahden eri soundin välillä. Jaloille on vielä tällainen jalkio, jolla soitetaan passusäveliä. Eli näillä uruilla voi oikeastaan soittaa kolmella eri soundilla yhtä aikaa. Urkurit ovatkin melkoisia monitaitureita. Koskettimen yläpuolella on kymmeniä nappuloita ja rekisteritappeja, joista urkujen ääntä voi muuttaa. Nappuloista ja tapeista valitaan, mitkä pillit milloinkin soivat, eli mihin pilleihin ilma ohjataan. Vihdin kirkon uruissa on 27 äänikertaa, eli soundia. Lisäksi kirkon etuosassa on pienemmät urut, joita voidaan käyttää, jos kirkon kuoro esiintyykin kirkon edessä. Tuomaksen musanurkkaa.